tuo... Siitä se tuli. Menee ympyrää. Se pitää, se pitää, ei, älä kieli vai. Eikö tässä siltikin siihen tullut sitä 100 pistettä. Ei, siitä ei tule mitään. Kato, kiellosta ei tule pisteen menetystä. Ei, kiellosta ei tule pisteen menetystä. Mut nyt et saa kieltä. Ja nyt tuli miinus 200 pistettä. Maali. Se oli ihan hyvä sijoitus. Noin ja maali.